Mihinkä kannattaisi Iisalmen kaupungin satsata rahaa nyt tulevalla vuodella? No minusta tähän ylläpitää tätä koulutuskuviota ja sitten tätä sairaan, tämä vanhustenhoito ja näin poispäin. Mistä sitten rahaa voisi ottaa pois, jos on pakko jostain säästää? No näistä asfalttiteistä, kun joka päivä jollain nurkalla on kaupungin kone on siellä jylleimmässä. Hirveitä rautapurilaita lyhyen tuonne keskelle katua, niin ei tajua automies, mitä niillä on tarkoitus tehdä. Tuossa, jos sanon, niin tämä torihalli, mikä on tuossa, niin siellä on montut, on koko kesä ollut, että mitähän sinne tehdään. Niin voisi olla vähän avoimempaa keskustelua, että mikä siinä tapahtuu oikein. Siinä on semmoiset kuljetusesteet on siinä. Tämä yleisö, mihin on säädetty tämä homma, että siihen ne varmaan ne rahat menee. Mitkä asiat sinun mielestä on tärkeimpiä kaupungin hoidettavia? No varmaan tämä koulutus ja terveydenhuolto, mikä sille kuuluu, että sehän on perusasioita, jotka ihmisen elämässä on, että sitten tämä turha juttu pois, koska niin ei varmaan tällä hetkellä ole varmaan. Mitkä sinun mielestä on niitä turhia asioita? No, kyllä kiven siirtelyä on nähty siellä ihan tarpeeksi, että eipä se siitä somene, että jos niitä kiviä siirretään paikasta toiseen. Että